Turussa ollaan. Täällä on huima snowskate-tapahtuma tänään luvassa ja ei ole vielä alkanut meininki täällä ihan täysillä, mutta jengiä näyttäisi kuitenkin olevan jo ihan kivasti paikalla. Mutta ennen kuin tutustutaan tähän tarkemmin, niin katsotaan mitä tänään on ohjelmassa luvassa. Tänään ihmetellään Shimanon uutta XTR-osasarjaa ja otetaan selvää kuka on Chris Davenport. Eikä siinä vielä kaikki. Luvassa on myös melontaa Orenhalki ja maastopyöräilyä maan alla. Niin, sellaista olisi tänään tarjolla. Me lähdetään nyt kuvaajan kanssa paistelemaan makkaraa tonne teltalle ja te menette kattoon juttua Red Bull Race Down-kisasta, joka ajettiin Saksassa maan alla. Eli aika erilainen downhill-kisa kuin mitä noin yleensä. Mein Name ist Rainer Schulze, bin 49 Jahre alt und von Beruf Bergbauingenieur. Ich arbeite seit 1969 hier in der Grube Glückauf in Sauershagen. Die Ausrüstung des Bergmanns besteht aus Lampe, Helm und Arbeitskleidung. In der Karre ziehen sich die Kollegen um, gehen dann durch einen kurzen Gang bis zum Schacht und von dort aus geht es dann mit dem Aufzug in die Grube. We're in a salt mine. We're pretty deep in the earth and it's pretty scary. There's a lot of trucks and transportation down here. It's pitch black, you can't see anything. This place is crazy. I mean, it's my first time down here. Die eigentliche Idee kam mir, als ich hörte, dass hier bei Cross-Country-Rennen, die es schon hier länger im Berg gibt, dass es da eine halbe Stunde berghoch geht. Und als Downhiller schaltet man um und denkt sich, wo es eine halbe Stunde berghoch geht, kann man 2-3 Minuten bergunter fahren. Eine Rennstrecke entsteht natürlich zuerst mal durch Beobachtung, was hier an Strecken vorhanden ist. Ja, aus diesen Beobachtungen haben wir dann uns überlegt, wo kann man große Sprünge machen, wo kann man kleine Sprünge nur unterbringen, weil die Decke sehr niedrig ist. Und dann ergeben sich so verschiedene Varianten. Wir sind hier jetzt seit 10 Tagen am Arbeiten, direkt an der Strecke. Es gibt Vorbereitungen, die natürlich schon viel länger laufen, seit November. Also ich finde es hier unten schön. Ich bin das gewohnt. Ich war auch mal 2 Jahre auf dem Bau. Das war mir nicht richtig. Nee, bleibe ich lieber hier unten. Yes, I'm really looking forward to the race tomorrow. It's going to be exciting and a lot of fun. Wirklich eine spezielle Erfahrung hier runterzufahren. Das kommt gut. Der Start wird sicher eine kleine Vorentscheidung sein. Nachher wird es sehr schwierig zu überholen, aber du kannst so viele Fehler machen, du kannst die Strecke nicht auf einen Punkt reduzieren. It's gonna be tough. There's some real slippery sections, almost like ice. Man muss sich das so vorstellen, wie wenn so ein feiner Sand auf Glatteis ist.
Ich heiße Guido Tschuk, bin Mountainbike-Profi, 26 Jahre alt und komme aus Wangen im Allgäu. Ja, meine erste Strecke habe ich auf einem Grundstück gebaut von meiner Freundin, ihrem Onkel. Das habe ich da gepachtet, habe einen 11 Tonnen schweren Bagger gekauft, so einen Kettenbagger, und habe dann halt mal losbaggert und habe da meine Strecke reinbaggert. Also ich habe eigentlich, denke mal, keine Angst. Ich habe zwar Respekt vor manchen Hindernissen und überlege dann, wie ich das springe oder ob ich springe und entscheide das dann, aber Angst habe ich eigentlich nicht. Ich bin eigentlich ein Rennmensch, also ich könnte mir momentan nicht vorstellen ohne Rennen, also ich brauche das. Die Regel des Rennens ist das Ganze einfach, fahr so schnell wie möglich hier runter. Das Ganze wird zu zweit stattfinden und die Ansetzung wird immer so, nach einem Quali-Rennen wird der Erste gegen den 16. fahren, Zweiter gegen 15. Bis dann irgendwann die Schnellsten im Finale stehen. Steinpassage drin, habe in der Qualifikation halt schon Blattfuß gehabt, jetzt eben schon wieder, weil ich halt ein bisschen viel gesetzt habe. One of the races where anything can happen, it's the scrappiest player wins. Because of the nature of the course, there's so many things that could happen, so many factors. I think it could be anybody's race. Bei der Frauen Ann-Caroline Chasseur, denke ich mal, die ist schon ziemlich überragend momentan. If you are first after the first corner, you had a good chance to win the race. So I had a good start, and I just have to manage the race after that. So she gapped me, and then I just spent the entire race trying to catch up to her. It's not a normal race, so to me, I don't know who's going to win. It could be anyone. Die Favoriten sind für mich hier bei den Männern ganz klar der Cedric Rassier und Brian Lopes.
God, dude, that scared the shit out of me. Oh, yeah, I get scared too. Yeah, you were probably more scared than me, huh? I saw you from the mirror. It's always a good feeling to win, you know, especially when you come to a race like this. You kind of don't know what to expect, and you know, there's the fastest guys in the world here. I couldn't see anymore because my light, the battery started to really low, and I couldn't see anything. And I tried to catch Brian to try to use his light and go behind him. It's always great to beat Cedric because you know that guy. He's always talking so much. So. Fette Fahr-Action, sehr geil. Mein Favorit war Anne-Caroline und die hat gewonnen. Super klasse. Weite Sprünge, brutal. Und die Strecke ist doppelt so lang wie ich dachte. Draußen ist es kalt, minus 6 Grad, hier unten 26 bis 30 Grad. Was will man mehr? Und vor allen Dingen, man wird nicht immer beobachtet. Wir haben es ja wohl mal geschafft für heute. Gott sei Dank. Endlich Feierabend, das reicht auch. Katkon jälkeen melotaan Oudenhalki, esitellään mies nimeltä Chris Davenport ja pällistellään Shimanon XTR-osasarjaa. Flippikisa saatiin päätökseen. Uusi hieno ennätys saatiin aikaiseksi, eli peräti 19 perättäistä flippiä. Helsingissä tuli 9 flippiä, Tampereella 7. Eli nyt näyttää siltä, että nämä Turun jätkät onkin yllättäen kovimpia vetäjiä. Mutta se on ihan hieno homma. Det var en vacker vårdag när jag fick för mig att paddla Susabäcken. Det är en fin liten bäck som rinner genom den jämtländska byn Åre. Stenig och otäck som den är såg det ut att bli lite tricksigt. Men när prylarna väl var på var det bara att köra.
No niin, löydettiin täältä snowskaden mestari Tupe Heiskari. Eli miten tää toimii tää kiertue nyt, että onko tää niinku tämmönen cup-tyylinen homma vai ihan yleisökilpailuhomma vai mitä tässä tapahtuu oikein? No tässä on niinku tunnin välein aina pieniä yleisöskaboja ja niistä ne voittaa jotain pipoja tai jotain ja sitten päivän päätteeksi niistä lähettänyt tekstiviestejä ja niistä arvotaan ja voittaja. Se saa tommosen Premier Snowskaten ja sitten kiertojen päätteeksi kaikki, jotka on äänestänyt, niin saa voittaa matkan luostolle Snowskaden SM:ihin. Siinä saatiin vähän selvyyttä tähän kiertueeseen. Ja nyt tässä seuraavaksi mennään katsomaan lyhyt profiili miehestä nimeltä Chris Davenport, joka on aika kova vapaalasku mies tuolta suoraan Aspenin rinteiltä. Aspenin mies Chris Davenport on ammattilaisvapaa laskija, joka elää vuodella lähes koko ajan. 32-vuotias mies tekee aina kaiken täysillä ja omien sanojensa mukaan tarvitsee haasteita, jotta pysyy motivoituneena. Chris suunnittelee koko ajan aina uusia reissuja erilaisiin maailmankolkkiin ja vuorille. Suurin intohimo on nimenomaan vuorilla laskettelu, vaikka Chris harrastaakin lisäksi maastopyöräilyä, kiipeilyä ja riippuliitoa. Tylsäksi elämä ei käy. Välillä kävästään Himalajalla, välillä Euroopassa ja toisinaan kisailemassa Argentiinassa vapaalaskukisoissa. Chrisin meriittilistalta löytyy muun muassa 2 maailmanmestaruutta, Red Bull Ultracross-mestaruus, Audi 24 Hours of Aspen-mestaruus, X Games bronssi ja Rip Curl Heli Challenge-mestaruus. Hiihtelyn ohella Chris pyörittää Davenport Mountain Sports-nimistä firmaa. Pelkästään raha ei sponsorihommissa kiinnosta, vaan Davenport haluaa olla nimenomaan myös kehittämässä varusteita. Yhteistyötä tehdäänkin tiiviisti Salomonin suksipuolen kanssa. On Turku hyvä paikka. Turku on paras paikka. Mitkä on fiilikset? Tässä on ilmeisesti kisakohta alkamassa. Hyvät fiilikset. Meinaatko ottaa osaa kilpailuun? No kyllä varmaan. Meinaatko voittaa jopa? No en. Onko se kauan snowskate? No en, tänään vasta aloitin. Meinaatko ottaa osaa kilpailuun? No en oo ihan vielä, mutta ehkä. Kyllä kannattais, näytti aika hienosti sä vedit tuossa kuitenkin äsken, katteltiin. Joo. Ja mä harrastan lumilautailu ja skeittailu ja no toivon enemmän, että tulee kesä, kun pihalla mä menen välillä rullalautaileenkin. Mut sellaista. Sellaisia mielipiteitä oli ihmisillä kisasta. Seuraavaksi mennään katsomaan sitten ihan uutta ohjelmaosioa, joka on minun Freakki Corner. XTR on japanilaisen Shimanon huippuosasarja kilpakäyttöön. XTR:n osat ovat erittäin kevyitä ja tarkasti toimivia komponentteja. No XTR:n osasarja on kyllä mennyt ihan totaalisesti uusiksi. Tietysti suurimpia muutoksia on se, että on tullut sitten XTR:lle oma hydraulinen levyjarru, mitä ei ole aikaisemmin ollut Shimanolla kuin Deore-sarjassa ja XT-sarjassa. Ja sitten tosi kepeä
kepeä toi levyn kiinnityssysteemi, eli tulee samanlaisella mutterilla kiinni kuin on normaalisti rataspakka kiinni. Ensimmäistä kertaa ollaan saatu laakerit siirrettyä niin muuvin ulkopuolelle, eli ne on tosi kaukana toisistaan, tämän kauemmas niitä enää ei voi laittaa. Eli se on varmasti semmoinen kestävä systeemi sitten. Samaten sitten on paljon sitten herättänyt puhetta nämä uudet vaihdevipujarrukaava systeemit, eli vähän niin kuin maantiepyörässä. Sitten jarrukahvaa painamalla saadaan vaihde siirtyy kevyemmälle. Toimii kuitenkin ilmeisesti aika hyvin. Että olen kuullut, että jengi on ihan sanonut, että ne on jopa paremmat kuin niin tämmöistä ihan normaali, ettei meinaa näistä vaihtaa pois enää sitten, kun on testaillut näitä. Niin. Joo, kyllä tämä varsinkin silloin, kun tähän tottuu, että pikkusen muutaman kerran sen kanssa ajaa, niin kyllä se toimii tosi hienosti, eikä sitä pelkoa ole siinä, että se vaihtaisi jarruttaisi. Että kyllä siinä täytyy tehdä se vaihtamisliike. Niin. Kyllä se on tosi toimiva, että ei siinä ole mitään raakiletta pistä maailmalle kyllä. Että kyllä se on todella toimivaa. Että. Sitten tietysti on mennyt keskiön kampien muotoilu on mennyt uusiksi, eli kaikki muoto on muuttunut ihan täysin. Takavaihtaja on mennyt uusiksi muodoltaan, etuvaihtaja on mennyt uusiksi. Et se on nyt oikeastaan sitten mikä on mun mielestä myös yksi tosi kiva systeemi XTR:lle, mikä on niin kuin Deoresta tuttu ollut se, että nyt siihen sitten käy sekä ylävetonen, alavetonen, niin on samassa etuvaihtajassa. Joo, eli nyt on XTR meillä alla. On kiiltävää osaa kovasti ja kevyttä ja toivottavasti toimivaakin. Nyt se päästään testaamaan sitten. Eli mä lähden tuosta vähän heittää rundia. Siis tää on aika erikoinen. Näihin vaihtajiin joutuu vähän totuttelemaan ennen kuin tajuaa, että mihinkä suuntaan pitää lähteä niitä viemään. Et joutuu vähän ensin miettimään, mutta sitten kun sen tavallaan tajuaa, niin se on aika looginen. Ja jarrut on yllättävän tehokkaat. Mä ymmärsin, että nämä ei olisi kauhean tehokkaat ollut, mutta kyllä näillä niin kuin yhdellä sormella pystyy pysäyttämään pyörän aika hyvin. Ja erittäin hieno. Täydellisen osasarjan hinta ei ole oikeastaan hirveätä muuttunut, että sen hinta on jossakin, ohjehinta on täydellinen XTR, tämä uusi levyjarrusysteemeillä, että ei vain ne jarruilla, niin se on jossakin 1800 € kieppeillä. Ihan niin kuin joka pojan sarjasta on kyse kuitenkaan. No ei ole kyllä ihan joka pojan sarja, että kyllähän se tietysti siihen runko ja hyvä keula, niin kyllähän se sitten tietysti äkkiä se hinta sinne saattaa sitten sinne jonnekin 3,5–4 tuhanteen € vähintään kivuta, että tässä osasarjassa on kyllä jotain ihan todella hyvää. Sellainen oli meininki täällä Turussa tänään. Se on morjesta tältä viikolta. Katsotaan loppuun vielä mitä ensi viikolla on luvassa. Ensi viikolla Friikikornerissa tutustutaan kiipeliköysien mystisiin merkintöihin ja käydään tsekkaamassa minkälainen oli meno Helsingissä fillarimessuilla. Lisäksi nähdään hullun ruokavarjopelleilyä ja profiili vapaa-laskija Monika Sandnesista.